Pallolta päivää omasta puolestani. Mä oon Kiue Turautti ja lausun pari sanaa Sananvapauden puolesta ry:n edustajan ominaisuudessa. Sananvapauden puolesta ry on puoluepoliittisesti ja uskonnollisesti sitoutumaton järjestö, joka pyrkii pitämään sananvapauden aihetta pinnalla ja tiedottamaan sen loukkauksista niin Suomessa kuin maailmallakin. Näin ollen ajattelin, että on sopivaa, että mä otan oman puheen aiheekseni sanan. Mä näen, että sana on se yksi tärkeimpiä, ellei tärkein rakennusaine, jolla ihmiset muuttui ihmiskunnaksi, jolla rakennettiin ensimmäiset yhteiskunniat ja kaikki sen jälkeen. Kuin ihminen, myös sana on kokenut evoluutiota. Jossain välissä sana hyppäsi alas sieltä puusta kiipeilemästä kahdelle jalalle. Tämä muutos on internet. Jos sanottiin, että ennen nettiä sana on miekkaa mahtavampi, tämä uusi, sanottakoon uuden vuosituhannen sana, on reippaasti ydinpommia mahtavampi. Se on erilaista, se on uutta, se on muuttunutta, se on vierasta. Ja me tiedetään, että on aivan luonnollista vierastaa vierasta. Tämä johtaa pelkoon ja tämä johtaa sellaisiin pykäliin, kuten ahta, josta takia me olemme täällä tänään. Sen sijaan, että mä rupeisin käymään tässä, kuten monet muutkin, näitä monia aktaan liittyviä pelolla johdettuja huonoja puolia, on laillisia, jopa perustuslaillisia, taloudellisia, yhteiskunnallisia, kulttuurillisia. Mä haluan puhua sanan positiivisesta puolesta. Tämä uuden vuosituhannen sana, se on oppimista, se on halua oppia lisää, kuriositeettia. Se on tiedettä, se on taidetta, se on kulttuuria. Nämä johtavat ymmärrykseen, arvostukseen, jotka ovat puolestaan mitä tärkeimpiä rakennusvälineitä rauhan tiellä. Ja kun päivä on päätteessä, kun on lait kirjatettu, loppaukset lopattu, niin tätä rauhaa, tätä mitä tämä sana tuo, tarvitsee meistä jokainen. Ei ainoastaan me, jotka on tämän kanssa eletty, vaan yhtä lailla myöskin ne lopparit ja ne poliitikot, jotka sitä on tehnyt. Tällä hetkellä heillä on pelkoa ja pelon voimalla he julistaa sotaa. Kuka tahansa voi käydä sotaa. Mutta vain me pystymme näyttämään, miten rakennetaan rauhaa. Kiitos!